Korpi Forest ja Tauku Torstai, tervehys. Tässä on nyt jonkun aikaa ollut näitä helteitä ja kuumia päiviä muutenkin. Ja tällöinhän on niin kuin tosi tärkeä muistaa juominen. Eli me hikoillaan huomaamattammekin niin kuin aika paljon. Ja siinä kohtaa, kun on janon tunne, niin se on tavallaan jo niin kuin liian myöhäistä. Ja meillä onkin niinku rupeaa olemaan niinku nestehukkaa, eli sitä pitäisi niinku pystyä niinku juomaan tasaisesti ennen sitä janon tunnetta. Ja tässä pätee, että nestehukka on varmaan siis niinku tuttu meille monille, mutta et kuinka monelle on tuttu semmoinen kuin tauotustappio? Ei ehkä kovin monelle, koska sen keksin juuri äsken, mutta siinä on niinku, vähän niinku pätee sama ajatus kuin tässä nestehukassa. Eli meidän pitäisi pystyä niinku tauottaa jo sillä tavalla niin kuin, ennakoiden, että me ei uuvuta. Eli ei rupea olemaan sitä, että ne aivot niin kuin junnaa paikalle, että mitä mun pitikään tehdä tai tälleen näin. Eli saada tavallaan se rytmi sinne tauotukseen ennen sen jumin tuloa siihen niin kuin, työpäivään. Niin, jos sua yhtään auttaa, niin sidot tää nestehukka-ajatus siihen tauotustappioon. Eli tauota taitavasti ja säännöllisesti ennen kuin jämähdät. Taukotorstai kiittää, Korpi Forest kiittää sinua. Kiitos.